Morjesta, sehän on Gini Kääpiöksikin tituleerattu suurleuka täällä. Ja tehdään tämmönen, nyt alkaa tämmönen uusi sarja tässä tuota noin niin ruokajuomatestit ja vastaavat skeidat sarjassa. Ja tässä kohtaa testaillaan niin toonikvesiä. Ja leuka testailee toonikvesiä nyt sen takia, koska mulla on gin toonikista. Ensimmäisestä oikeasti ihan pirun hyvästä gin toonikista. Siitä ei ole muutama vuosi, mutta siitä kun itse oikein kunnolla siitä innostui, niin noin vuosi aikaa. Ja mulla on muutamista gineistä ja toonikeista jo kokemusta, joten pystyn niistä jotain kertomaan omia mielipiteitä. Ja konsepti on se, että olisi kiva tehdä vertailu, missä olisi saman pöydän ääressä valtavasti toonikkeja, mitä täällä on saatavilla. Ja maistella ne ginin kanssa siitä. Mutta siinä olisi kyllä niin hirveä duuni, jos vaikka ajattelee, että avataan tuollainen 1,5-litroinen pirkka parhaat, niin sehän täytyisi kerralla juoda pois, plus ne kaikki muut siitä. Toisaalta muisti toimii jotenkuten, ja tietysti mennään sen tilanteen ja fiiliksen mukaan, niin nyt on se konsepti, että mulla on vakiona on lasi, jossa on jäitä, ja tämä kyseinen Dangeri gini, koska tämä on semmoinen hyvä perusgini, tässä ei ole mitään ihmeellistä, tämä on pehmonen, mukavan makunen, neutraalin, hyvän makunen, ei ole sellainen viinaksen makunen, niin kuin jotkut halpikset, eikä sitten ole taas niin väliksi, jos huono toonikki on, niin ei mikään kunnollinen raju 3E tai muu vastaava messi vähän niin kuin hukalle. Tämä on semmoinen perushyvä, hyvä tuota noin peruskini. Ja testataan sellaisia toonikkeja, mitä on jo testannut aikaisemmin ja myöskin sitten uusia. Ja tämä nyt ei ole välttämättä sellainen, kun, että pitää etsiä se paras mahdollinen, mutta kuitenkin joku arvio heitetään ja toonikkeja on valtavasti. Ja tähän noin vuoteen minä olen huomannut, että parhaimmat on tullut kyllä, on kyllä tullut tuosta Fevertreen Mediterranean toonikista. Ja sitten sinne huonoimpaa sarjaa joutuu. Tällä hetkellä on ihan Schweppes, toisaalta jopa odotetusti, sekä yllättäen ja harmikseni yllättäen Muteman. Se ei oikein ollut mikään häävi. Toisaalta sitten kukapa nyt toonikkia juo ilman giniä, mutta on sitäkin kokeillut, niin yllättäen Mutemani oli ilman giniä nautituista kaikista paras jostain syystä. Ja tässä sarjassa testataan peruslähtökohtaisesti toonikkia sellaisenaan sekä myöskin sitten totta kai ginin kanssa, se on se juttu tässä. Pelkästään jäitä giniä ja toonikkia, mikä nyt sattuu olemaan testissä ja sitten mahdollisesti höystetään sitä limevetkellä tai jollain muulla, mitä nyt sattuu olemaan tarjolla. Mutta että noilla mennään ja kuten otsikko kertaa, ensimmäisenä toonikkina on tällä kertaa testissä Freeway Tonic Water. Tää on originaalinen myöskin näköjään ja hienon näköinen tämmönen perustölkki, kolmonen tölkki, mutta pitkä ja kapea näyttää upealle. Toisaalta saisi olla halvempikin, tää on yksi ja olisiko ollut, no vähän päälle euroa, sanotaan 1,09 tai jotain tämmöstä. Siis halvempi, joo ei litrahinnassa ole mitään vikaa, mutta olisi vaikka 2-desinen ja sitten pikkasen halvempi, niin siinä olisi kiva, niin kuin aina 1 tai 2 annosta. Tää 3,3 on semmonen, että tässä on niin kuin periaatteessa 3 annosta. No joo, kyllä tää nyt menee, jos haluaa niitä desinannoksia juoda. Sitten jos haluaa yhden vähän reilumman, niin ei se oikein, sit jää vähän semmoinen. Mutta kun tehdään gin toonikkia, niin reseptejä ja tekotapoja on niin paljon kuin tekijöitäkin. Kuitenkin muutama lähtökohta, kun pidetään mielessä, niin saadaan aina hyvä. Kaikki tarveaineet kylmiä. Jääpalojen pitää olla kylmiä. Joo, kuulostaa oudolle, että jääpalat pitää olla kylmiä, nehän on aina kylmiä. Mutta on ihan eri juttu, onko jääpalat 6 asteen pakastelokeros vai 24 asteen pakastimessa. Nämä on nyt sieltä 22 asteesta. Toonikki kylmä alle 4-asteinen. Ja ei se ole pahitteeksi. Gini oli myös jääkaapissa. Niin saadaan siitä sitten semmonen. Ja avataan toi nyt tosta. Siis tästä ei ole mitään aikaisempaa kokemusta. Täällä ei sanota muuta kuin, että se on valmistettu Saksassa. Siis tekopaikasta ei ole tietoa. Esimerkiksi näistä pirkoista ja tämmöisistä velmuista, niin niissä lukee, missä ne on tehty. Mutta tässä ei. Vesi, sokeri, hiilihappo, happo, sitruunahappo, luontainen aromikiniini, säilytys pystyasennossa. Tölkistä ei muuten tuoksu oikeastaan miltään. Ehkä jopa pieni spraittisuus, semmonen sitruksisuus. Väri on just kuten pitää, täysin neutraali. Hyvä kuoha lähtee. Tässä on potentiaali. Ai vitsi, tää on muuten. Mie pelkäsin, että joku Schweppes-imitaatio. Tai voi ollakin, mutta silti jostain syystä se maistuu hyvältä. No, jos joku tietää, kuka ton tekee, mikä firma, onko siellä joku isompi taustalla vai ei, niin kertokaa. Nyt oli vähän reilumpi annos, niin en tiedä kyllä. Enpä tiedä mitä muuta sanoa, kun
ainakin sveppesi sellaisena ei ollut mikään häri, mutta toi on hyvä. Siinä on hyvä terävä särmä. Sitten standardi neljä tuota giniä. Ja sitten semmonen on kanssa, että niinku jos tekee 4 plus jotain toonikin, gintoonikin, niin ei paljoa gini, tai siis tuota tonikvettä kuitenkaan. Eli 4 senttilitraan giniä, niin ehdoton maksimi on 20 toonikkia, mutta hyvä on, hyviä tulee siitä 10-15 niin väliltä. Ja ei nyt laiteta sikäli mukia täyteen. Tossa on aika hyvä. Mulla on myöskin komia pilli, sillä on hyvä vähän pyöräyttää sitä. Hyvä tuoksu nimenomaan gin tonicille, ehdottomasti. Kokonaisuus on hyvin pehmeä, miellyttävä ja just sellainen, että tätähän on kiva juoda, mutta silti tästä puuttuu jotain. Tokihan jos käytetään vaikka 3 E:tä ja mediterranean kuumepuuta, niin se on ihan eri juttu taas. Tai ei se ihan eri juttu, se on erilainen juttu, sama juttu. No otan vaikka näin, koska onhan sekin gin tonicki, mutta se on... Tämä maistuu edulliselle. Tämä ei maistu sellaiselle, mikä olisi tehty jostain Sveppesistä ja Silver Dry Ginistä, vaan tämä maistuu hyvälle gin tonicille, jota on mukava juoda ja siitä puuttuu kalliimpien tuotteiden mukanaan tuoma hienous ehkä sitten kuitenkin. Hyvin tulee toi gini esiin, mutta siinäkin on terävää särmää, niin tämä tonikki, se hioo sen aika lailla hyvin ja tuo hyvän giniinin maun tähän kyllä. Tällaisena on jo erinomainen, mutta voidaanko tätä vielä parantaa? No, tuoretta rosmariini, aika perinteinen, sinnehän sopisi myöskin karpalo, mutta karpaloa meillä ei ole, koska mie en pidä karpalosta. Paitsikin toonikissa se kyllä menee, mutta kulutus olisi niin vähäinen, etten viitti käyttää. Ja sitten jotkut sanoivat, että jos on limeä tai sitruunaa täällä gin tonicissa, niin sitä kuuluu vaan käyttää sitten halvimpiin ja huonoimpiin gineihin ja miksei myös tonikkeihin, koska se on niin voimakas maku, että se peittää sitten taas oikeasti tosi hyvän ginin maun. Ja olen huomannut, että näin käy. Sen takia en muun muassa laittaisi tuollaiseen, no 3 E:hen on hyvä verrata, koska se on ihan pirun hyvä jopa sellaisena, niin sinne en kyllä sitrusta laittaisi, mutta jotkut kuppilatkin tarjoaa vaikkapa napuen tämmöisellä limevetkellä tai tää nyt oli renkula. Niin ei se, sielläkään se ei ole välttämätön. Siinä se toimii ihan jäitä ja vaikka toi rosmariini tuo sellaisen pienen hienouksen siihen. Ja sit miksei niitä karpaloita. Nyt on maustettu hieman, niin testataan uudelleen. Toki noi ei ihan heti toimi tuolla, mut kyllä nyt jo tuli toi rosmariinin mukava semmonen lämminhenkinen aromi. Nyt sanotaan tähän loppuun, että Fevertreen tonic vesi on hyvä hinta, laatuisuuden on ihan ok, jos tää on jonkun vähän päällä tertsan tölkki. Ja sanoisin myös, että tästä uskaltaisi tehdä jopa vähän parempiakin giniä, tai parempien ginien kanssa. Mutta lähtökohtaisesti toimii tämmöisten hyvien edullisten perusvetoginien kanssa, kuten just vaikka tämä tai Bombay tai näin nyt vaikka Beef Eaterikin, se on halpa kyllä, mutta senkin kanssa voisi toimia. Ihan ok perus hyvää, oikein hyvää perustavaraa, niin sanotaan semmonen 6.90. Tähän mennään ja katsellaan taas mitä giniä ja tai mitä tonikkia seuraavaksi maistellaan ja mennään näillä. Kiitos. Moi.